Mä näytän nyt pari erilaista tapaa, miten kissaa voisi opettaa menemään tonne kuljetusboksiin. Se olisi hirveän iso apu kissalle, ettei sen tarvitsisi alkaa pelkäämään esimerkiksi eläinlääkärin menoa jo siellä kotona. Jos se inhoaa sinne boksiin menoa, niin näinhän siinä aina väistämättä sitten käy. Eli kun tuosta boksista opettaa semmoisen kivan jutun sille kisulle ja se menee sinne mielellään, niin siinä on jo puoli stressiä pois sitten potilaalta siinä vaiheessa. Ja jos on tämmöinen aktiivinen, innokas oppimaan tyyppinen kissa, niin sille voi ihan tarjoamalla koulutella näitä asioita. Eli Osmon kanssa me ollaan tehty boksiin menoa ensin niin, että mä oon opettanut se menee jollekin alustalle ja sitten sen jälkeen se alusta siirretään tuonne kuljetusboksiin ja sitten pikkuhiljaa siitä se osaa mennä suoraan sinne boksiin. Ja mäpäs nyt tässä näytän, minkälaisia vaiheita meillä on siihen kuulunut. Eli tässä on meillä tämä alunen. Laitetaan se tuohon. Joo, ei me sieltä oteta suoraan. Tuossa on se. Siinä. Noin. Palkataan siihen alustalle ja heitetään toisella namilla pois. Mahdollisuus tulla uudestaan. Ja mä tosiaan käytän ihan tätä naksutinta. Merkkaan sillä sen oikein hetken. Eli Osmo on oppinut, että kun toi naks-ääni kuuluu, niin sieltä tulee sille herkku. Osmo, tonne alustalle. 3 jalkaa. Hyvä. Noin, tosi hienosti. Nyt mä vielä naksautin uudestaan, kun se nosti ton 4. jalan tohon alustalle myös. Noin. Tuolla. Ja kissojen kanssa kannattaa edetä hitaasti ja rauhallisesti. Treenit kannattaa pitää mahdollisimman lyhyinä ja tehokkaina. Elääpäs me ottamaan sieltä itse. Jotta ne ei kyllästy. No niin, nyt laitetaan se alusta tonne laatikkoon. Noin, hyvä. Ja tosiaan nämä on Osmolle tuttuja juttuja, että näin nopeasti ei tietenkään voi edetä semmoisen kissan kanssa, millä tätä vasta aloitellaan. Tuolla, Osmo, tuolla. Noin. Mutta ehkä tästä voisi saada näitä ideoita, että minkälaisia vaiheita tässä voisi olla. Noin, nyt meni 3 jalkaa. Hienosti. Siitä. Hyvä, Osmo. Ja tonne voi laittaa tosiaan useamman makupala, että se voi rauhassa syödä tuossa pohjalla. Osmo, tuolla. Sitten aina yhdellä namilla pois tuolta laatikosta. Vielä me otetaan 1. Noin, me saatiin kaikki jalat sinne boksiin. Hyvä. No niin. Sitten. Osmo, menepäs tonne syömään. Noin. Osmolla on tässä ihan nyt noita tavallisia kissannappuloita, kun se on aika ahne. Mutta palkat sen mukaan, että ota hei. Ota hei. Noin. Hyvä. Ja sitten mä tykkään opettaa sillä tavalla, että tää ovi on semmonen merkki, että aina kun se ovi aukeaa, niin silloin sinne kannattaa heti sinne boksiin mennä. Katsotaanpa saataisiko me nyt Osmo menee tänne ihan koottuun boksiin. Noin, hyvä. Mä koitan aina palkata tuohon ovelle, että se oppisi kääntymään tuolla nopsaa, että se menisi kokonaan sit viimeistään siinä palkkausvaiheessa tonne laatikkoon. Mutta tässä kannattaa, siinä vielä 1. Tässä kannattaa edetä hyvin kissanmukaisesti ja rauhallisesti ja välttää niinku semmosia säikähyksiä, että jos sillä kissalla varsinkin on jo
kokemusta siitä, että se ei tuosta boksista tykkää, niin silloin mieluummin niin, että etenee rauhallisesti ja harjoittelee rauhassa eikä turhaa hötkyille. Niin jaha, siellä meillä olikin vielä syömätöntä ruokaa. Niin silloin ei tule mitään. Noin, hienosti. Sitten kun se osaa mennä tonne boksiin, niin sit voi tehdä tämmösiä. Ja tosiaan nämä on Osmolle tuttuja juttuja, että sillä tässä nyt etenee näin nopeasti. Sitten voi tehdä tämmösiä harjoituksia pikkuhiljaa, että antaa sen syyä tuolla, laittaa oven hetkeksi kiinni ja se on tuolla ruokiensa kanssa, niin sillä riittää vielä syötävää siellä, että se ei ainakaan alkuun ei tulisi semmoista tilannetta, että se haluaisi jo sieltä pois, vaan että se mielellään siellä boksissa on. Noin, hyvä. Ja vieläkin on ruokaa, niin mä aukasen jo ajoissa oven. Noin, ja tuolla on sulle vielä, näetkö? Näin. Ja kun sen kissan saa oppimaan ton boksiin menon ja että se on kivaa, niin sitä kun aina silloin tällöin sitä asiaa vahvistelee, niin se pysyy yllä, vaikka aina tulisikin niitä ikäviä eläinlääkärikäyntiä, kissan mielestä ikäviä eläinlääkärikäyntejä välillä, niin yleensä siitä huolimatta niin ne muistaa sen, että sinne boksiin oli kiva mennä ja sinne kannattaa mennä. Tuu vaan pois. Hyvä. Sitten tässä meillä on hyvin toisen tyyppinen kissa Väinö, joka ei ole niinkään, tutko sä Väinö näytille sieltä, joka ei ole niinkään innokas tarjoamaan mitään asioita. Se on kyllä ahne ja hyvinkin niin kuin haluaisi ymmärtää, että mitä siltä pyydetään, mutta ei ole vaan samalla tavalla semmonen ehkä hoksaavainen kuin tuo Osmokissa. Niin sen kanssa me ollaan tehty tää boksiin meno ihan vaan perinteisesti houkuttelemalla. Eli kuten tästä jo huomaa, niin Väinölle tää ei ole niinku ollenkaan yhtä kiva juttu kuin Osmolle. Eli sitä heti jännittää jo ihan tuo boksin läsnäolo tuossa. Ja sille mä teen sillä tavalla, että mä koitan ihan rauhassa laitella tuohon noita ruokia, että jos se haluaa niitä mennä syömään sieltä boksin läheltä ja boksista, niin ok, mutta mä koitan etten säikäytä sitä näillä mun kädenliikkeillä. Jos ei se halua tonne boksiin mennä, niin sitten sitä ei sinne pakoteta. Eli tässä on just hirveän tärkeää se, että malttaa aina edetä sen kissan mukaan. Eli jos tuntuu, että on esimerkiksi semmoinen päivä, että tänään ei nyt harjoitus onnistu, niin antaa olla ja katsoo seuraavana päivänä uudestaan. Sitten kun näitä juttuja toistaa, jaksaa tehdä säännöllisesti, siellä on sulle. Jaksaa tehdä säännöllisesti ja ennen kaikkea palkat on hyvät. Eli mulla on tässä nyt ihan raakaa tämmöstä sikanauta jauhelihaa siellä. Se on semmonen, mikä Väinölle maistuu. No ja sitten kun se menisi tonne, niin mä voisin koittaa saada sitä. Nyt se ei halua kääntyä, se peruuttaa sieltä pois. Niin tämäkin jo, että se käy edes tuolla boksissa syömässä. Nyt mä laitan tonne, kun se on uskaltanut mennä sinne jo noin useamman kerran. Niin mä laitan tonne ihan taakse tätä ruokaa. No niin Väinö, kato. Tuolla. Tuolla, kato. Noin. Niin tämäkin, että se käy tuolla boksissa edes pyörähtämässä, niin tääkin on jo hirveän hyvä juttu. Koska toinen vaihtoehtohan meillä on vaan tunkea se väkisin tonne kuljetusboksiin, niin se
ei kyllä ainakaan edistä sitä meidän oppimista. Noin, se uskaltaa hienosti käydä sieltä syömässä. Ja tämmöisellä kaverilla, joka näin paljon tätä hommaa jännittää, niin ei ehkä välttämättä... Jaha! Osmo. Osmo herra tuli sieltä oven takaa. Halusitko sä tulla meidän kanssa harjoittelemaan lisää? Meppä sä tonne syö. No niin, päin. No niin, katsoppa tuolla. Tuolla. Niin tämmöisellä kaverilla, joka näin paljon jännittää tätä boksin menoa. Katso tässä vai. Käänne. Täällä. Niin ei kannata vielä ihan hetken ruveta tekemään sellaista, että sitä suljetaan tonne boksiin. Vaan just mieluummin näin, että jos sen saa tonne menemään, niin ruokkii sitä sinne. Osmo, et sinä nyt mene sinne. Ruokkii sitä sinne, missä on. Antaa se rauhassa syö, se huomaa, että eihän täällä nyt niin kamalaa olekaan. Ja sitten kun se rupeaa olemaan paremmalla tolalla tuo boksiin meno, niin sitten vasta haaveillaan tuosta oven kiinni laittamisesta. Näin. Ja sitten mä pyrin vielä siihen, että ennen kuin se tuolta itse on tulossa, niin mä koitan vähän niin kuin kutsua sitä sieltä. Että sille ei ainakaan tule semmonen olo, tossa, että sitä mitenkään yritetään pakottaa sinne boksiin jäämään. No niin, Väinö, tossa on sulle tuva. Tule vaan pois. Väinö, tuva, tossa on. Noin, tule vaan pois sieltä. Hyvä. Näin, tuossa on vielä Osmo. Hyvä. Mutta se kissan luonne kannattaa aina ottaa huomioon. Kaikki kissat oppii, mutta joskus joutuu vähän soveltamaan, että mikä systeemi sitten on kellekin aina paras. Ja menemään sitten sen mukaisesti. Mutta lähtökohtaisesti, jos kissalla on ruoka rajoitettu, eli ei ole aina vapaasti tarjolla ruokaa, vaan se joskus pääsee sieltä ruokakupista loppumaan, niin ne aika usein oppii siihen, että ne haluaa ihmisen kanssa juttuja tehdä. Ja tämä boksiin meno on kyllä semmoinen yksi tärkeimmistä opetettavista asioista.